Matti ostaa uudet vaatteet. Tervetuloa Simple Finnish Stories-kanavalle. Tänään meillä on edessä suuri urakka. Matti tarvitsee uudet vaatteet. Hänen vanhat vaatteensa ovat rikki ja kuluneet. Tässä erikoisjaksossa opit kaiken vaatekaupassa asioimisesta. Opit sanat sovituskopille, koolle, materiaaleille ja maksamiselle. Tämä on kattavin opas suomenkieliseen shoppailuun. Oletko valmis? Mennään kauppaan. Luku 1. Vaatekaappi ja ostoskeskus. On lauantai-aamu. Matti herää ja avaa vaatekaappinsa oven. Näkymä on lohduton. Matin vaatteet ovat vanhoja ja kuluneita. Matin lempifarkuissa on iso reikä polvessa. Hänen harmaa hupparinsa on likainen ja väri on haalistunut. Minä en voi mennä töihin näissä vaatteissa, Matti sanoo ääneen. Hän tekee päätöksen. Tänään hän uusii koko vaatekaappinsa sisällön. Matti lähtee keskustaan. Hän matkustaa bussilla isoon ostoskeskukseen. Ostoskeskus on valtava ja valoisa. Siellä on satoja ihmisiä. Matti kävelee liukuportaat ylös toiseen kerrokseen. Siellä on miesten osasto. Matti ottaa ostoskorin ja alkaa katsella ympärilleen. Hän tarvitsee farkut, teepaitoja, neuleen ja ehkä uuden takin. Hän tuntee itsensä vähän eksyneeksi, koska valikoima on niin valtava. Luvun 1 tärkeimmät sanat. Kulunut. Esimerkkilause. Matin kengät ovat kuluneet, koska Matti kävelee paljon. Haalistunut. Esimerkkilause. Musta paita on haalistunut harmaaksi pesukoneessa. Uusia. Esimerkkilause. Minun täytyy uusia passini ensi vuonna. Ostoskeskus. Esimerkkilause. Kampin ostoskeskus on Helsingin keskustassa. Liukuportaat. Esimerkkilause. Varo, liukuportaat liikkuvat nopeasti. Miesten osasto. Esimerkkilause. Miesten osasto on ostoskeskuksen yläkerrassa. Valikoima. Esimerkkilause. Tässä kaupassa on hyvä valikoima talvitakkeja. Kuunnellaan luku 1 nyt puhekielellä. On lauantai-aamu. Matti herää ja avaa vaatekaapi. Näkymä on lohduton. Sen vaatteet on vanhoja ja kuluneet. Matin lempifarkuissa on iso reikä polves. Sen harmaa huppari on likainen ja väri on haalistunut. Mä en voi mennä duuniin näissä kuteissa, Matti sanoo ääneen. Se tekee päätöksen. Tänään se uusii koko vaatekaapin sisällön. Matti lähtee stadiin. Se menee Dösäl ostoskeskukseen. Ostoskeskus on valtava ja valoisa. Siellä on satoja ihmisiä. Matti menee liukuportaat ylös toiseen kerrokseen. Siellä on miesten osasto. Matti ottaa ostoskorin ja alkaa katsella ympärilleen. Se tarvitsee farkut, teepaitoi, neuleen ja ehkä uuden rotsi. Se tuntee itsensä vähän eksyneeksi, koska valikoima on valtava. Luku 2. Farkkujen metsästys. Ensin Matti etsii housuja. Hän kävelee farkkuosastolle. Siellä on sinisiä, mustia ja harmaita farkkuja. Matti pitää tumman sinisestä väristä. Hän etsii omaa kokoaan. Matin koko on yleensä 32-32. Hän löytää sopivat housut, mutta hän katsoo hintalappua. Farkut maksavat 89 €. Se on aika kova hinta, Matti miettii. Hän päättää kysyä myyjältä,
Onko heillä alennuksia? Anteeksi, voisitteko auttaa minua? Totta kai, myyjä sanoo. Miten voin auttaa? Nämä farkut ovat hienot, mutta ne ovat vähän kalliit. Onko teillä mitään alennuksia? Kyllä on. Tuolla toisella pöydällä on ota 3, maksa 2 kampanjan farkkuja. Ahaa, se kuulostaa hyvältä. Entä onko teillä jotain alerekkiä? Alerekki on tuolla takana. Siellä kaikki miesten housut ovat -50%. Kiitos, menen katsomaan sieltä. Luvun 2 sanasto. Farkkuosasto. Esimerkkilause. Farkkuosasto on kaupan perällä. Koko. Esimerkkilause. Anteeksi, onko teillä kokoa M? Hintalappu. Esimerkkilause. Hintalappu on joskus piilossa taskussa. Alennus. Esimerkkilause. Ostin tämän takin alennuksesta. Tarjous. Esimerkkilause. Tämä on viikon paras tarjous. Alerekki. Esimerkkilause. Löysin halvan paidan alerekistä. Kallis. Esimerkkilause. Suomessa vaatteet ovat joskus kalliita. Kuunnellaan luku nyt puhekielellä. Ensin Matti etsii housui. Se menee farkkuosastolle. Siellä on sinisiä, mustia ja harmaita farkkui. Matti tykkää tumman sinisestä. Se etsii omaa kokoaa. Matti koko on yleensä 32. Se löytää sopivat housut, mutta se katsoo hintalappua. Farkut maksaa 89 EG. Se on aika kallis hinta, Matti miettii. Se päättää kysyä myyjää, että onko niillä alennuksia. Anteeksi, voisit sä auttaa mua? Totta kai, miten mä voin auttaa sua? Nämä farkut on hyvät, mutta ne on kalliit. Onko teillä mitään tarjouksia? Joo, on meillä. Tuolla toisella pöydällä on ota 3, maksa 2 kampanja. Okei, se kuulostaa hyvältä. Entä onko teillä alerekkiä? Alerekki on tuo takana. Siellä kaikki housut on -50%. Kiitti, mä menen kattoo sieltä. Luku 3. Sovituskopissa. Matti menee sovituskoppiin alefarkkujen kanssa. Hän vetää sovituskopin verhon kiinni. Sovituskopissa on iso peili ja kirkas valo. Matti riisuu omat housunsa ja laittaa ne koukkuun roikkumaan. Hän kokeilee ensimmäisiä farkkuja. Hän yrittää vetää vetoketjun kiinni, mutta se on vaikeaa. Voi ei, Matti ähisee. Nämä farkut ovat aivan liian pienet. Farkut puristavat vyötäröltä. Matti näyttää hassulta, koska housut ovat niin kireät. Hän riisuu housut ja kokeilee toista paria. Nämä ovat paljon paremmat. Ne istuvat täydellisesti. Lahkeet ovat sopivan pituiset ja vyötärö ei purista. Matti kääntyy peilin edessä. Nämä näyttävät hyvältä, hän hymyilee. Luvun 2 sanasto. Sovituskoppi. Sovituskopissa on usein kuuma. Verho. Laita verho hyvin kiinni, ettei kukaan näe sinua. Vetoketju. Takin vetoketju on jumissa. Kireä. Paita on liian kireä hartioista. Istua. Nämä kengät istuvat jalkaan hyvin. Lahje. Lahkeet ovat liian pitkät, niitä pitää lyhentää. Kuunnellaan luku 3 nyt puhekielellä. Matti menee sovituskoppiin alefarkkujen kanssa. Se vetää sovituskopin verhon kiinni. Kopissa on iso peili ja kirkas valo. Matti ottaa omat housut vekeä ja laittaa ne koukkuun roikkuun. Se testaa ekoi farkkui.
Se yrittää vetää vetskaria kiinni, mutta se on vaikeeta. Voi perkele, Matti ähisee. Nämä farkut on ihan liian pienet. Farkut puristaa vyötäröltä. Matti näyttää tyhmälle, kun housut on niin kireet. Se ottaa housut vekeen ja testaa toista paria. Nämä on paljon paremmat. Ne istuu täydellisesti. Lahkeet on sopiva pituiset ja vyötärö ei purista. Matti kääntyy peili edes. Nämä näyttää hyvältä, se hymyilee. Luku 4. Paidat ja materiaalit. Nyt Matti tarvitsee paitoja. Hän kävelee pöydän luo, jossa on iso kasa teepaitoja. Matti kokeilee kangasta. Se tuntuu pehmeältä. Hän etsii pesulapun paidan sisältä. Hän haluaa tarkistaa paidan materiaalin. Lapussa lukee 100% puuvillaa. Tämä on hyvä juttu, Matti ajattelee. Minä en pidä polyesteristä, koska se hiostaa. Matti valitsee 3 paitaa. 1 valkoisen, 1 mustan ja 1 vihreän. Hän löytää myös mukavan neuleen, mutta neuleessa on villaa. Kutittaako tämä, Matti miettii. Hän kokeilee neuletta. Se ei kutita. Se on lämmin ja mukava. Matti kysyy myyjältä. Anteeksi, onko teillä tätä neuletta toisessa värissä? Katsotaanpa, myyjä sanoo. Tässä on tummansininen ja punainen neule. Punainen on liian kirkas minulle, mutta tummansininen on tyylikäs. Haluaisitko kokeilla sitä? Joo, kokeilen tätä sinistä neuletta koossa L. Luvun tärkeimmät sanat. Kangas. Tämä kangas on erittäin laadukasta. Pesulappu. Pesulapussa lukee pesen 40 asteessa. Puuvilla. Puuvilla on paras luonnonmateriaali. Hiostaa. Keinokuituinen vaate hiostaa kesällä. Villa. Villapaita on lämmin talvella. Kutittaa. Tämä villapipo kutittaa minun päätäni. Tyylikäs. Sinulla on todella tyylikäs takki. Kuunnellaan luku nyt puhekielellä. Nyt Matti tarvitsee paitoja. Se menee pöydän luo, missä on iso kasa teepaitoja. Se kokeilee kangasta. Se tuntuu pehmeältä. Se etsii lapun paidan sisältä. Se haluaa tsekkaa materiaalin. Lapus lukee 100% puuvillaa. Tää on hyvä homma, Matti kelaa. Mä en tykkää polyesteristä, koska se hiostaa. Matti valitsee 3 paitaa. 1 valkoisen, 1 musta ja 1 vihreä. Se löytää myös mukavan neuleen. Mutta neuleessa on villaa. Kutittaaks tää, Matti miettii. Se testaa neulet. Se ei kutita. Se on lämmin ja mukava. Matti kysyy myyjältä. Anteeksi, onko teillä tätä neulet toisessa värissä? Katsotaas. Tää tummansininen ja punainen löytyy. Punainen on liian kirkas mulle, mutta toi tummansininen on tyylikäs. Haluaisitko kokeilla sitä? Joo, mä voisin kokeilla tuota tummansinistä L-kokoisena. Luku 5. Kassalla ja palautusoikeus. Matti on valmis. Hänellä on sylissään farkut, 3 paitaa ja neule. Hän kävelee kassalle. Kassalla on pitkä jono. Matti odottaa vuoroaan kärsivällisesti. Lopulta on Matin vuoro. Hän laittaa vaatteet tiskille. Myyjä viikkaa vaatteet siististi ja lukee vaatteiden hinnat. Matti maksaa pankkikortilla. Hän käyttää lähimaksua. Myyjä antaa Matille kuitin ja muovipussin. Matti on tyytyväinen. Nyt hänellä on siistit vaatteet töihin. Dialogi, maksaminen ja palautus. Myyjä sanoo. Hei, löysitkö kaikki mitä etsit? Kyllä löysin. Okei, kiva. Se tekee 120 euroa.
Maksan kortilla. Selvä. Tarvitsetko muovipussia? Se maksaa 20 senttiä. Joo. Otan muovipussin. Tässä, ole hyvä. Laitan kuitin pussiin. Kiitos. Onko näillä vaatteilla palautusoikeutta? Kyllä. Sinulla on 30 päivän vaihto- ja palautusoikeus kuittia vastaan. Selvä juttu. Kiitos ja hyvää päivää. Luvun 5 syventävä sanasto. Jono. Kassalla on aina jono lauantaisin. Viikata. Minä viikkaan vaatteet kaappiin. Lukea. Kone lukee vaatteiden hinnat. Lähimaksu. Voit maksaa lähimaksulla alle 50 euron ostokset. Kuitti. Säilytä kuitti, jos haluat palauttaa tuotteen. Palautusoikeus. Onko aletuotteella palautusoikeutta? Muovikassi. Minulla on oma muovikassi, en tarvitse uutta muovipussia. Kuunnellaan luku 5 nyt puhekielellä. Matti on valmis. Sillä on sylis farkut, 3 paitaa ja neule. Se menee kassalle. Kassalla on pitkä jono. Matti odottaa vuoroa kärsivällisesti. Loput sen vuoro tulee. Se laittaa vaatteet tiskille. Myyjä viikkaa vaatteet ja lukee niiden hinnat. Matti maksaa kortilla. Se käyttää lähimaksua. Myyjä antaa Matille kuitin ja muovipussi. Matti on tyytyväinen. Nyt sillä on uudet siistit vaatteet töihin. Dialogi, maksaminen ja palautus puhekielellä. Myyjä sanoo. Moi, löysit sä kaikki mitä sä etit? Joo, löysin. Okei, kiva. Se tekee yhteen 120 euroa. Maksat sä kortin vai käteisen? Maksaisin kortia. Okei, selvä. Tarvitse muovipussia? Se maksaa 20 senttiä. Joo, mä otan yhden pussi. Tässä, ole hyvä. Kuitti on pussis. Kiitti. Onko näillä vaatteilla palautusoikeus? Joo, sulla on 30 päivän vaihto- ja palautusoikeus, mutta sulla täytyy olla kuitti. Okei, selvä. Kiitti ja hyvää päivää. Matti on tyytyväinen. Nyt sillä on uudet siistit vaatteet töihin.